No eipä näytä korjaantuneen. Mitä? Lopeta. Ei vittu. Ei vittu. You know shit on the bed. I wanna Eiku niin, tää on fuck. se kenttä, mistä saa vittu M60, vai onko? Ei, se on seuraava kenttä. Tää vittu sä selität! Pelaa magikaa. Vittu kiinnostaa! Vittu turpakin keivo. Kuka tiedä sit mitään? No niin. Mä ajattelin, että se on ihan ripuliin. Vittu saa tuonnas perseestä.